totta. Nämä biisit itse asiassa kertovat ihan todellista elämästä. Ikävä kyllä. Nämä biisit, nämä ovat siis päivän hittejä vuodelta jotakin 1900 ja jotakin. Nämä ovat siis vanhoja pohjois-satakuntalaisia lauluja, joita me olemme nyt sitten päättäneet esittää siten kuin näiden biisien tekijät olisivat ne itse halunneet soittaa. Thank you.
skandalaista. No, punkkiin, mutta erottakaa tuo jatspasisti siellä. On olemassa ihmisiä, jotka katsovat, että he ovat maailman kaikkeuden keskus, maailman tärkeimpiä ihmisiä. Tämä seuraava kappale, joka kertoo karun tositarinan ihmisestä nimeltä Maria Åkerblom. Yleisradio kunnioitti meidän settiämme sekin 20-vuotisjuhlissa sikäli, että se esitti dokumentin tästä Maria Åkerblomista, todisi elämänsä henkilöstä, joka kuoli arvostettuna seurapiiri Lutkana Helsingissä joskus vuonna 75 jotakin sellaista. Hän oli karismaatikko. Hän 20-vuotiaana noin suurin piirtein keksi, miten ihmisiä manipuloidaan. Hän keksi sellaisen asian kuin transsi, profetoimisen. Hän teki itsensä transsiin ja sen jälkeen hän rupesi kertomaan totuuksia ihmisistä ja siitä, miten Herran, Jeesuksen, Kristuksen ja Jumalan nuhteessa kuuluu olla. Hän on tosin oppi, miten hän itse toteuttaa sitä. Biisi on sellainen, jonka me olemme treenanneet noin 86-159 kertaa, ja joka kerta biisin aloitus on mennyt pieleen. Se johtuu siitä, että meillä on bändissämme valitettavasti rumpali, joka on tottunut soittamaan hardcorea joskus aikoinaan nuoruudessa. Katso vaan, miten tämä nyt käy. We'll be right back.
Alkoi tosi hyvin. Hyvä jatkaa. Ai se alkoi hyvin vai? Joo. Tosi hyvin. Seuraavaksi tulee kansanmusiikki tekno. Kai.
te saatte tehdä sitä, mitä te olette halunneet tehdä koko tämän meidän setimme ajan. Niin.